No niin, maistetaan durian karkkeja. Heti kun mä avasin tämän pakkauksen, niin tää oli ihan helvetin paha hajunen. Mutta onneksi karkit on tällaisessa pienissä muovipusseissa. Niin maistetaan durian karkki. Tää näyttää vähän Omar karkilta. Vähän isompi kuutio tässä. Mutta hyi vittu tää haisee pahalle. Mä en edes avannut tätä. Tää on vähän niinku valkosipuli, mut 100 kertaa pahempi. Mulle tulee kyyneleitä jo tässä vaiheessa, että mitä helvettiä mä teen mun elämällä oikeesti. Siis miten mä oon päätynyt tähän pisteeseen? Mä syön jotain ihan vitun haisevaa karkkia. Wow. Mä en saa henkeä. Tää maistuu valkosuklaalta. Sellainen täyteläinen maku. Tää on vähän nyt valkosuklaata, missä on pieni ripaus valkosipulia. Aika hyvä karkki. Haisee vaan törkeän pahalle. Mut se mikä haisee pahalle ei välttämättä tarkoita, että se ei olisi hyvä. Mä taidan laittaa 9 tälle makulle. Ja sitten hajun perusteella se on -10/10. Mut kyllä mä näitä söisin. Pitää vaan olla keksiä joku tapa, miten syö noita karkkeja hengittämättä. Mut mulla oli äsken, silloin kun mä pidin tälleen näin mun nenää, niin mä luulin, että mä tukehdun ja oli pakko avata. Kun en mä saanut henkeä, söin samalla. Anyways, hyvä karkki. Kuala Lumpur, hyvät maisemat. Ilta opasta nuori. Mut muuten sellainen vinkki, että jos teillä on tyttöystävä tai poikaystävä, niin älkää syökö tota karkkeja ennen nukkumaan menoa, koska voi olla, että te ette saa iltapusuja sitten sen jälkeen. Ei mun muuta.